mulla on semmoinen huonompi kokemus sitten myöhemmin, mut kohdattiin jotenkin vähän tavallaan arvostelevammin, että mua ei otettu tavallaan siinä tilanteessa sitten kuitenkaan vakavasti. Ja mulla oli mielessä se, että mä haluan tehdä sen itsemurhan. Ja en ollut vaan keksinyt sitä keinoa vielä, mutta olen kerroin myös hoitavalle taholle, että mä oon äärimmäisen impulsiivinen ja tiedän itsestäni sen, että jos mä sen keinon keksin ja tulee se hetki, niin kyllä sen meinaan toteuttaa. Jotenkin tämä viesti ei ehkä mennyt ihan perille. Musta tuntuu, että mua ei otettu vakavasti, vaan mua vähän niin kuin tavallaan jotenkin arvosteltiin, että se ei niin kuin mennyt jotenkin ollenkaan niin kuin mä olisin toivonut. Ja itse se tuntui jotenkin pahalta just sen takia, kun kuvittelisi, että sellaisessa elämäntilanteessa nimenomaan niin kuin ihmiselle tarjottaisiin tukea ja apua tai jotakin, niin kuin, että se vähättely ei niin kuin kuulu siihen ollenkaan. Että se ei missään tapauksessa voi parantaa sitä tilannetta, oli ne lähtökohdat mitkä tahansa. Ja se oli vaikeaa, mutta että siitäkin sitten järjestettiin myöhemmin erilaisia kokouksia ja sitten siinä vaiheessa, kun hoitava tahokin oli sitä mieltä, että oho, että joo, että kyllä pitäisi tehdä jotain, että haluttaisiin ottaa mut suljetulle osastolle, niin lopulta sitten näissä kokouksissakin kävi ilmi, että eipä ollutkaan Suomessa yhtään sellaista paikkaa, mihin mua oltaisiin kuitenkaan otettu, kerta mä tarvin fyysisesti apua, niin se nyt poissulki mut siitä ja mut laitettiin yksin kotiin. Ja mä luulen, että mun tilannetta saatettiin tavallaan ehkä vähätellä myös sen takia, että mä en niin kuin näyttänyt ehkä ihan siltä, mitä joku hoitava taho olisi voinut kuvitella, että miltä mun nyt pitäisi näyttää, jos mä oon hirveän itsetuhonen. Mutta että mulla on näiden fyysisten ongelmieni takia henkilökohtainen avustaja, joka siis auttaa mua pesee mun hiukset ja auttaa mua pesee mun vaatteet. Eli toki mulla oli aina, niin kuin, että mä näytin aina siistiltä ulospäin ja mulla on myös ollut aina itselläni semmoinen pärjäämisen tarve, mikä ehkä tuo vähän siihen sellaista, että haluaa sinnikkäästi yrittää näyttää silti vai niin kuin jotenkin ulospäin, että olisi asiat kasassa, vaikka ne siellä sisällä ei olisikaan. Ja mä luulen, että siinä oli semmoinen ilmeinen ristiriita, mikä ehkä oli sitten monelle vaikea ymmärtää, että oikeasti tosi paha tilanne silti siellä pään sisällä. Mulla oli myös silloin semmoinen ajanjakso, että mä en pystynyt enää itkeen ollenkaan. Ja musta tuntui, että mulla ei ollut mitään ilmeitäkään enää, niin kuin, että se meni jotenkin, mä olin semmoisessa tyhjyydessä kaiken kattavasti. Niin silloinkin koin kyllä semmoista halua siihen kivun aiheuttamiseen, että joku edes tuntuisi joltain. Ja sekin tavallaan antoi mulle hallinnan herätellä itseäni, että mä koen, että se hallinnan tunne oli vahvasti mulla kyllä liitty siihen itseni vahingoittamiseen. Tätä itsensä vahingoittamista ei jollain tapaa ehkä myöskään otettu ihan niin vakavasti, koska mä en ollut viilellyt tähän näitä jälkiä, mutta mulla on ollut vähän semmoinen tarve hallita, niin se olisi ollut näkyvää jollain tapaa, että mä halusin myös piilottaa sen sillä lailla, että se ei ole niin kuin näkyvillä. Ja koska se ei ollut silleen klassista, niin sitä ei jotenkin myöskään huomioitu. Kun jossain ajateltiin näin, että kun mä en aiheuta varsinaisia kudostuhoja itselleni, niin se ei olisi niin vakavaa. Mikä tuntui itsestä jotenkin tosi pahalta, että on niin kuin avautunut ja kertonut niin kuin sillä vaikealla hetkellä sitten, että okei, mä oon nyt mennyt tekemään näin. Niin sitten sitä vähätellään kuitenkin. Ja usein tämmöisiä teinityttöjen viiltelyjä vallankin vähätellään. Mutta että ei sellaisiin ihmiset oikeasti ryhdy, ellei siellä ole taustalla jotenkin joku ongelma. Että jos se on sitä huomiohakua, niin minkä takia ihmisen tarvii päätyä niin rankkoihin metodeihin saadakseen sitä huomioon, että kyllähän silloinkin jotain apua siihen tarvitaan. Ja mä kärsin kroonisesta kivusta, mikä on niin kuin invalidisoinut mua, ja sen takia mulla on se avustajakin. Ja mä koin, että mä sain oikeastaan sitten eniten apua siihen vaikeimpaan masennuskauteen, niin myös sitten siitä, että lopulta mulle annettiin semmoisia kunnollisia kipulääkkeitä. Että tavallaan, kun ei tarvitse kärsiä niin paljon sitä kipua, niin onhan se ehkä ihan luonnollistakin, että se muukin elämä sieltä sitten vähän rupeaa helpottaa. Myöhemmin sitten sain kyllä apua, vaikka en saanut silloin alkuun niin paljon kuin olisin halunnut tai tarvinnut, tai mitä siinä olisi ehkä tullut järjestää. Mutta että kävin hoitokontaktissa ja myöhemmin kävin sitten 3 vuotta psykoterapiassa, mikä on oikeastaan muuttanut ihan kaiken. Että se on niin kuin palauttanut mulle myös työkykyä takaisin.